Terve, me on Asko ja tervetuloa Lököverkkaritallin uuden jakson pariin. Tästä lähtee tämä SM-projektointi. Nyt on oikeastaan ensimmäinen ilta, kun sen kimpussa oikeasti ollaan. Mie on vikakoodit siitä valmiiksi lukenut jo ja mulla on pikku haju siitä, mikä mahdollisesti siinä on vikana, miksi se ei lähde käyntiin. On edellisen omistajan kanssakin ollut juttusissa asian suhteen ja meillä on melko varmasti ratkaisu siihen, että mikä tai mistä se johtuu, että se ei lähde käyntiin. Ja kiitoksia kaikille edellisjaksoon kommentoineille ihmisille siellä ruudun toisella puolella. Jättäkää kommenttia, niitä on tosi kiva lukea, vaikka mie en välttämättä kaikkiin vastaakaan, mie en todellakaan kerkeäkään. Niin heittäkää niitä kommentteja, niitä on kiva lukea. Ja tosiaan, jos mie teen jotain todella typerää, niin laittakaa sinne kommentteihin, ettei tehdä mitään peruuttamatonta tämän projektin suhteen. Mie en todellakaan tiedä, mitä mie on tekemässä kaikissa asioissa, mitä mie tässä touhuan. Mie yritän mahdollisimman paljon lukea etukäteen näistä asioista, mitä mie on tekemään netistä, mutta sekään ei kerro kaikkea. Mutta eipä siinä, nyt olisi tarkoitus siis saada käyntiin tuo auto, mutta ennen kuin me laitetaan se käyntiin, niin me vaihdetaan oikeastaan kaikki nesteet, mitä tuohon konehuoneen puolelle pystyy vaihtamaan. Jarrunesteitä mie en ala vaihtaa ihan täysin, mie tyhjennän säiliö ja lyö sinne uuden nesteen vaan sisälle, mutta kaikki muut nesteet olisi tarkoitus puottaa pois ja laittaa uudet sisälle. Mutta ei siinä, lähdetään katselemaan, mitä saadaan aikaiseksi. Pahoittelut, jos kamera vähän tärisee. Mulla on gimbaali tuossa laturissa ja se ei ole nyt tähän hetkeen saatavilla. Siinä on tosiaan kaikki nesteet, mitä me tullaan tuohon autoon tunkemaan. Ja tämä neste on sitä asentajaa varten. Mä hommasin Volkswagenin ihan oikeata hydrauliöljyä. Eli tämä olisi tarkoitus tulla tuonne ohjaustehostimen pumpun puolelle. Eli sehän hoitaa tässä autossa sekä ohjaustehostuksen että jarrujen tehostuksen. Ja nettiä tuossa selailleena luin, että nämä tulee olla kunnolliset öljyt. Ja en ollut täysin varma, käykö esimerkiksi tämä Febin öljy siihen, mikä on tuossa. Tuo nyt olisi, sanotaan, tuon 3 euroa halvempaa litra kuin mitä tuo, niin mien todellakaan ala säästään siinä, että jos sattuu, että se ei käykään tuohon. Mutta tämän pitäisi käydä. Tuohon pitäisi olla G00200 öljyä, joka on jotain mineraaliöljyä, mien tiedä, se on varmaan jotain vanhaa. Mutta VAK on päivittänyt varausonumeron tähän malliin, ja toivottavasti tämä nyt on sitten sitä oikeata, mikä pitäisi olla tuohon autoon. Uusi öljynsuodatin, jokainen näkee, mistä liikkeestä se on hommattu, koska jokainen tietää tuon tarran ja kaikki varmaan tietää tämän purkin alkuperän, eli öljyä 5V40, vähän akkuvettä, pröystäilin tämänkin kanssa, eli panna akkuvettä ja vähän jäähytysnestettä sekaisin, ei panna suoraa hanavettä sinne. Huuhellaan tuo järjestelmäkin täysin, koska siellä on tällä hetkellä varmaan semmoiset vanhat G10-öljy, nuo jäähytysnesteet, jotka on sinisen väriset, niin toki se varmaan käy tuo punainenkin neste sen kanssa, mutta huuhellaan nyt tuo koko järjestelmä sillä läpi. Jos me vaan saadaan käyntiin tämä, niin me pystytään huuhtelemaan se läpi pelkällä veellä ja sen jälkeen lyö sinne uudet nesteet jossakin vaiheessa. Mutta tosiaan se vika, mikä tässä on, on melko varmasti tuolla. Johtuu tästä johosta, mikä menee täällä, tai ei tästä johosta johu, vaan eikä siitä anturista. Siellä on vauhtipyörän päässä semmoinen joku nopeusanturi, joka menee tuonne. Ja edellisen omistajan kanssa tosiaan juteltiin, ja se oli sitä mieltä, että kun siellä vauhtipyörässä on tappi, niin se tappi on varmaan löysänyt pois, mistä se lukee sen nopeuden, niin se sen takia ei saa sitä signaalia siihen anturiin. Ja tässä on tosiaan vanha vauhtipyörä.
Tämä on kaksoismassa vauhtipyörä. Sinne on asennettu nyt kiinteä vauhtipyörä ja sintterilevy. Ja tosiaan ilmeisesti se on tuo tappi, mistä se lukee sitä kierroslukua. Ja se pitäisi nyt sitten katsoa tuolta puolelta, että se löytyy edelleen sieltä. Jos ei löydy, niin katsotaan, saadaanko me ongittua se tappi sieltä, koska sinnehän se on luultavasti jäänyt sinne tuonne kytkimen sinne koteloon, jossa pohjalla se on siellä. Jos me saadaan ongittua se ja jos me saadaan se reijän kautta laitettua se takaisin ja jos se tulee sen verran, miten se nyt sanotaan, pysyväksi, että sen uskaltaa jättää sinne, niin laitetaan sitten se anturi paikalleen. Mutta joka tapauksessa se vika, miksi se ei lähde käyntiin, johtuu melko varmasti tuosta. Toki siellä oli virhekoodia myös tuosta kaasuläpästä, ja sen mie epäilen, että se johtuu siitä, että täällä on nämä teippipatentit. Nämäkin pitää korjata. Ja me on pesassut tuon koneen jo tässä aikaisemmin, ja sen takia mulla on nämä puolakki irti tuolta. Ne pitäisi vielä kuivaa tuonne. Mutta ei tässä sen kummempia. Aletaan vaihtaa nesteitä. Ensimmäisenä minä varmaan otan tuon syylärin tuosta pois eestä. Lasken nesteet, otan syylärin pois eestä, koska meillä on paljon parempi pääsy sitten tuonne anturin sijaintiin. Sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. Nyt olisi syyläri pois, nesteet pois ja jarronesteet imasin pois. Ja tuo on nyt tyhjä. Siellä ei hirveästi ollut edes nestettä. Siellä oli just sen verran nestettä, että letkussa oli tavallaan nestettä ja se oli ihan mustaa se neste. Ja mitä minä katoin tuossa, niin tuolta on vuotanut ainakin tuosta jarrupommin kohdalta tuosta. Ja sitten nuo letkut, mitkä on tuolla, noita paluupuolen letkuja, niin ne on vuotanut. Eli mie nyt nappaan nuo irti ja katsotaan, jos me pystytään käyttämään vielä tuo T-haara vai mikä tuo nyt on tuossa tuo keskellä oleva. Käydään teettämässä siihen uudet letkut sitten tuolla hydrauliikkapajalla, jos ne vaan pystyy tuohon prässäämään nuo. Jos ne ei pysty prässäämään, niin sitten pannaan ihan normaali klemmarilla vain, koska tuo ei ole minun mielestä, mitä me lueskelin tuossa, niin tuo ei ole painepuoli, vaan tuo nimenomaan paluupuoli tuolle hydraulinesteelle, niin se varmaan pysyy periaatteessa pelkällä klemmarilla, niin kuin tuossakin on. Mutta nyt me repaasen nuo kaikki pois. Sen jälkeen sitten katsotaan. Me tosiaan otin tuonkin pois tuon anturin tuolta. Ja se tappi, se on tuolla. Niin, että saanko sitä tähän kuvaan. Tuolla. Eli tuossa ihan keskellä näkyy se tappi. Eli se on siellä olemassa se tappi. Ja tässä on nyt melko varmasti vaan semmoinen ongelma, että se on liian kaukana se anturi tuosta tapista. Ja se sen takia ei saa sitä signaalia, niin täytyy nyt koittaa sillä, että kun siinä oli semmoinen O-rengas siinä anturin päässä, että jos se on liian kaukana, niin otetaan se O-rengas pois ja katsotaan, että jos se sen jälkeen alkaisi toimimaan. Tai sitten se on ollut vähän, kun se oli vähän niin kuin minusta vinossa se O-rengas, niin se oli varmaan vähän vinossakin se anturi. Eli se voi olla, että se on sen takia ei nyt saa sitä signaalia sieltä. Mutta täytyy nyt yrittää pyörittää tuota konetta sillä, että me saisin sen tuohon kohille sen tuon tapin. Ja me pystyn mittaamaan sitten vaikka tuolla mauserilla sen sitten, eli työntömitalla, että paljonko se on tuosta pinnasta se tapin pinta. Niin me pystyn sitten katsomaan ja säätämään sen anturin siihen sopivaan kohtaan. Mutta ei siinä, me nyt nappaan ensiksi tuon tuolta pois. Tuo on aika hankala se paikassa tuo paniopultti tuolla. Tuossa ohjaus, mikä tuo nyt on tuo tehosta ja mikä tuo nyt on joka tapauksessa. Se häkkyrä on nyt pois sieltä, eli tuo johto tai letku hässäkkä. Ja tähän pitäisi nyt varmaan teettää uudet letkut. Ne nyt oleko normaalia tuommoista, mitä tämä nyt on 8 mm vai 10 mm
letkua olemassa. Täällä on muutamia vähän erikokoisia pätkiä. Tuo meni sinne ohjaustehosti siihen ohjaus, mikä se nyt on se, tankoon. Tuo meni siihen jarrupommille. Tuo meni tuonne jarrusylinterille, tai siis siihen pääsylinterille. Ja tämä tulee sitten siihen tuohon koteloon, mikä on tuossa. Ja sitten me joudun ottaa tuon ohjausiskuvaimentimen pois tuolta, ja tämä on ihan sönderi. Tällä ei tee yhtään mitään, tämä on ihan tämmöinen lötkö. Katoin, että tämä maksaa semmoisen 50 euroa, niin vaihdetaan tuokin nyt sitten siihen samalla. Ja sitten seuraavaksi, me ajattelin, että me käytän tuon pumpun pois tuosta ja tyhjennän senkin, koska se oli niin mustaa se neste, että katsotaan, että mitä siellä on sisällä. Ja yritetään saada mahdollisimman puhtaaksi tuokin samalla, kun tässä nyt tätä hommataan. Me joudun joka tapauksessa käyttämään tuon rullan, tai siis tuon hihnan pois tästä, koska me ajattelin, että me kokeilin sitä käyntiin ilman, että nämä hydraulivehkeet on tässä paikallaan. Eli seuraavaksi otetaan tuo pois, ja sitten me laitetaan kattoon tuota hommaa tuolla, että miten me saataisiin se tappi osumaan siihen anturin päähän. Tai ei osumaan, vaan menemään läheltä. Pumppu on nyt, se ohjaustehostimen pumppu on nyt pois. Se on täällä pöydällä ja tässä on uusi päiväkin jo. Ja mitä minä kattelin, niin jos tämä on rikki, tätä ei vaikuta alkaa laittamaan uutta, koska se maksaa 600 euroa. Ja minä en tiedä, että saiko tähän enää sitä korjaussarjaa tähän pumppuun. Ja vaikuttaako tuota ties alkaa korjaamaan. Ja sitten mikä minua huolestuttaa on se, että kun täällä oli öljy oli tämmöistä vähän punaisen väristä, että jos joku on jossakin vaiheessa lyönyt sinne ATF-öljyä, niin sitten se melko varmasti on rikki tuo pumppu. Se ei hirveän öljyinen ollut silloin, kun minä pesin tuota moottoria, siinä pikkusen oli, mutta joka tapauksessa se melko varmasti vuotaa vähän sen. Joten tässä vaiheessa olisi melko varmasti sitten aiheellista tehdä myös tuo tehostajan vaihto normaaliin vakuumitehostajaan ja ottaa tuo jarrupommi pois tuolta. Minä katsoin, että niitä on aika moni tehnyt ja ilmeisesti tuohon käypii sitten vaihtaa tuo tehostajan pumppukin jostakin A6 tai jostakin A4 vastaava pumppu. Joutuu ehkä siirtämään pikkusen telinettä tekemään siihen pikkusen erilaisen telineen, mutta se nyt ei ole ongelma. Ja sitten mitä minä katsoin, niin nuo anturit, niin luultavasti käyntilähtö ei ole hukkaan noista antureista. Se moottorin nopeus anturin ei-signaalia, niin se ilmeisesti antaa sitä joka kerta, jos sinä luet koodit, jos moottori ei ole käynnissä. Eli siinä ei varmaan ole vika. Mutta kun siinä oli vika koodi tuosta kaasuläpästä, niin minä ajattelin, että minä nyt käyn tuon johto härdellin läpi tuosta ja katsoin, että kaikki johdot on kunnossa, jos se nyt vaikuttaa siihen käyntilähtöön. Ja sitten jos se ei sen jälkeen, kun nuo on korjattu, niin lähde käyntiin vieläkään, niin sitten aletaan katsoa, että tuleeko sinne edes bensaa tuonne suihkuille. Se olisi niin kuin semmoinen helpoin vaihtoehto. Sitten jos sinne tulee bensaa ja kaikki toimii ja mitään vikakoodia ei tule, niin sitten meillä on ongelma käsissä. Niin, ja tosiaan jos jollakin on siellä katsojapäässä tietoa sitten, että mikä jarrutehostaja tuohon kannattaa laittaa, niin heittäkää kommenttia tai laittakaa sähköpostia. Ja sähköpostiahan te saatte sieltä YouTube-kanavan, onko se nyt yhteistyö, mikähän se nyt on se välilehti siellä. Mutta joka tapauksessa tietoja kanavasta, niin sieltä löytyy sähköposti, mihinkä voi lähettää sähköpostia sitten asiasta. Mutta mahdollisimman varmaan iso ja tehokas pitäisi olla. Ja sitten semmoinen, että se ei ole mikään eksoottinen, että se on suht edullinen kuitenkin. Ja mikä tehostajan pumppu kannattaa laittaa? Mulla ei ole yhtään tietoa. Mä tuosta netistä nyt niitä katoin ja tosiaan mä en tiedä, että mikä on niinku se paras vaihtoehto siihen. Ja se tehostaja pitäisi olla varmaan kuitenkin kohtuu iso, koska mulla on täällä uudet jarrusatulat, jotka on tämmöiset pienet. Rembon. Nämä on varmaan RS2 tai Porschen satulat, niin
No ehkä tarvitsee jonkun verran painetta, että ne toimii kunnolla. Mutta ei siinä. Mielähän nyt vaihtaa vaatteita ja palaan tänne talliin tuon moottorin kimppuun seuraavaksi. Päätetään tämä jakso nyt tähän. Käyntiin tuota autoa ei saatu. Ja luultavasti se ei ole kuitenkaan noista vauhtipyörän päässä olevista antureista. Eli sinne tulee se kierrosluku tai nopeusanturin vikakoodi ja siinä lukee nousignaali. Mitä me pyörittelin sitä tuossa, niin VCDS:llä ei ainakaan näe, että se kierrokset nousisi. Silloin kun se starttaa, en tiedä, että pitäisikö se noussa vai ei. Mutta minä luulen, että se ei liity tähän käyntiongelmaan se koodi kuitenkaan. Vaan sitten meillä on toinen koodi, joka tulee tuosta kaasuläpästä, jonka minä laitan nyt tähän näin suunnilleen johonkin yläkulmiin tai johonkin. Ja jos siellä katsoja päässä on tietoa siitä, että mikä tuo koodi on ja voiko se vaikuttaa siihen, että se ei lähde käymään tuo auto sen takia. Minä tuossa kerkesin jo katsoa netistä ja löysin yhden paikan, mikä siinä voi olla vikana, mutta minä en sitä kerennyt katsoa, että vaikuttaako se tuohon käyntilähtöön vai ei. Siellä on tuolla kaasuläpässä ilmeisesti semmoinen joku mikrokytkin, joka voi olla, että se hajoaa ja se aiheuttaa sitten tuon koodin. Mutta se nähdään sitten, minä varmaan ehkä revin tuon kotelon palasiksi, siis siinä on semmoinen musta semmoinen systeemi, niin revin sen palasiksi ja katson, että jos sen kytkimen pystyy mittaamaan sitä kautta. Tai sitten jos sen pystyy mittaamaan tuosta suoraan tuosta liittimen päästä. Ja sitten tuon ohjaustehostin pumpun kanssa, en tiedä mitä sen kanssa tehdään. Minä just sain mailia tuolta Jenkeistä ja ilmeisesti siihen saapii sen pumpun korjaussarjan kuitenkin. Mutta täytyy nyt miettiä mitä sen kanssa tekee. Se tulee varmaan maksaa semmoisen 40 posteineen, veroineen, kaikkineen, tulleineen itselle. Mutta vaikuttaako alkaa sijoittaa 40 tuohon pumppuun, jos me kuitenkin vaihdetaan tuohon se periaatteessa normaali jarrutehostussysteemi, niin en tiedä. Mutta ei siinä. Tämä jakso oli tässä. No niin, pannaanpa paussille vähäksi aikaa. Meidän piti tosiaan käydä videoiden lopussa aina sitten läpi, että paljonko tuohon autoon on tuhlattu sitä rahaa. Ja tämän jakson aikana noista nesteistä, mitä me olin hommannut, vaihettiin öljyt ja öljyn suodatin. Öljyt oli 22,90 ja uusi öljysuodatin 5,90, joten kokonaissumma, mitä me tällä hetkellä ollaan tuhlattu tuohon autoon, on 68,80. Tämä jakso oli tässä ja heittäkää kommenttia, niin auttaakseen minun tätä systeemiä kuin ylipäätään videoista. Mutta ei siinä. Nähdään taas jonkun tovin kuluttua. Morjes!